No, illan kolmantena otteluna on sitten aika mielenkiintoinen matsi. Jesse Urholin vastaan Tuomas Simola. Ja Jesse Urholin on varmasti kaikille lajia yhtään seuranneille tuttu nimi. Mun mielestä voidaan ihan suoraan sanoa, että hän on maamme yksi parhaista grapplereista tällä hetkellä. Että hän ja Tero Pyylampi on ne kaksi niin kuin top-ukkoa, ketä täällä tuntuu vuodesta toiseen niin kuin harjava kisat ja hallitseva kaikkea, mihin he vaan ikinä sainaakaan. Urholin ihan nopeasti tästä pelkästään viime vuonna voitti avoimet sarjat mukaan lukee 5 eri Suomen mestaruutta. Se mun mielestä puhuu jo puolestaan. Tämän lisäksi tuplakulta nouki Euroopan avoimista ja MMHP-puku päällä. Niin kyllä on niin kuin vakuuttavaa settiä. Sitten Tuomas Simola, no, hän on myös varmasti kaikille lajia seuranneille tuttu. Jos ei meriteistä, niin varmasti ainakin tästä persoonastaan. Mutta on myös onnistunut puhumisen lisäksi saavuttamaan tuolla matolla ihan vakuuttavasti. Että 2 mitalia nouki MM-kisoista. Ensimmäisenä suomalaisena Naga-turnauksen voitto ammattilaisena kertoo, että osaa myös painia. Ja niin, mun mielestä, ja tämä on mun mielipide, Jesse Urholin tosissaan on nyt se top dog ja on niin kuin se the man, jos näin voi sanoa. Ja Tuomas Simola on sanonut haastattelussa, että hän haluaa Jesse Urholin tiputtaa sieltä ykköspaikalta ja kokee, että kunhan sen Jessen sieltä tiputtaa, niin hän nousee sitten itse sinne ykköspaikalle. Eli käyttää tätä vanhaa pro wrestling logiikkaa, että to be the man, you gotta beat the man. Ja mun mielestä tämä pitäisikin toimia näin. Mutta mennään meidän asiantuntijoiden mielipiteisiin ja aloitetaan JPPstä. Mitäs näet tämän matsin? Joo. Kyllä mä rehellisesti näen, että tässä ottelussa enemmän niin kuin se jännityksen aihe on se, että onko pystyykö Tuomas Simola selviytymään 20 minuuttia. Se on se, että voisiko tämä kääntyä tasuriksi. Se on se, mistä tässä ottelussa keskustellaan, että ei niin kuin, en vaan nyt valitettavasti näe, että tämä muulla tavalla menee. En edes, vaikka tämä on lukkopaine, ja vaikka siellä on jalkalukot, ja vaikka siellä on se yllätyksen mahdollisuus, niin mä en nyt tätä pysty valitettavasti näkemään, että tämä saattaa parhaimmillaan Tuomas hyvin sitkeänä ottelijana voisi sen, niin kuin sen lopetuksen vältellä 20 minuuttia. Erityisesti sen takia, ja se mikä tämä mahdollistaa on se, että hänellä on kuitenkin kohtuullinen se pystypaini, ja sitten kun Jesse ei ole erityisen innokas vetään kaardiin, niin siinä saattaa sitä aikaa tuhraantua siinä pystyssä. Et en mä sitä niin kuin pois sulje sitä mahdollisuutta, että tämä voisi tasuriksi kääntyä, mutta jos ei nyt jotain ihan mullistavaa tapahdu, niin kyllä tämä on niin kuin Jesse Urholin show. Ja jos sitten niin kuin, tietysti niin kuin urheilullisesti ja kaikilta niin kuin jännittävyys- ja mielenkiintoisuusaspekteilta tietysti, niin kuin, jos Simola sattuisi tämän voittaa, niin se olisi toki niin kuin sellainen myrsky vesilasissa, ja jos niin kuin Simola vaatimattoman tyyliinsä tämmöisen niin kuin top dogin paikan niin kuin itselleen julistaisi, niin mä luulen, että niitä haastajia olisi sitten sillain niin kuin jonoksi, että jono kiertäisi niin kuin seuraavan kerran sitä Lohjan urheilutaloa. Et siinä mielessä se olisi tietysti hieno nähdä, jos näin kävisi, mutta niin kuin realiteettien valossa niin mä luulen, että Jesse Urholin tämän ykköspaikkansa jälleen taas kerran tässä sementoi ja vietän kyllä lopetuksella. Mites Janne M? No joo, kyllähän siis selkeästi Urholin Jesse nimenomaan Pyylamen Teron kanssa pitää Suomen niin kuin ykköskoiran paikkoja. Kumpi sitten on se top dog, tietenkin miehet on myös keskenään otellut, niin ehkä se top dogin paikka on jo tavallaan katsottu niiden kesken. Mutta mä näen tämän itse asiassa hyvänä ja fiksuna otteluna. Eli Simola
vaikka moni voi olla hänestä montaakin eri mieltä, mutta niin, hän on oikeasti urheilija, ja tässä lajissa ei niin kuin oikeita urheilijoita ole niin kuin ruuhkaksi asti. Joten pitää nostaa hattua Simolille siitä, että hän oikeasti on urheilija ja tuo urheilullisuutta tähän lajiin paljon. Niin, sinänsä on ihan ansaittu ottelu tietyssä mielessä. Olen samaa mieltä, että Urholiiniton matsit voittaa. Jos jollain yllärillä Simola saisi sieltä lopetuksen kaivettua, se olisi tosi kova juttu. En lähtisi julistamaan Simolaa Suomen parhaaksi grappleriksi siinäkään tapauksessa. Että kyllä se pitäisi muutama muukin jätkä voittaa. Totta kai siis, jos Simola murskaa Jesse Urholiinin, se vetää sitä 10 minuuttia niin kuin märkää rättiä ympäri sitä Lohja urheilutaloa ja vähän sitä parkkipaikkaakin, ja sen jälkeen vääntää sitä älyn penaaliin, niin pitää vaan niin kuin tunnustaa, että Jumalan kautta on se kova jätkä. Mutta jos tulee nyt vahvat lainausmerkit, vahinkolopetus jostain scramblesta jalkalukko, mikä varmasti on treenattu juttu, jossa semmoinen tapahtuu, mutta jos tulee tämmöinen niin kuin NS viimeisillä mahdollisilla voimilla sieltä väännetään joku hurlumhei hyppy johonkin polveen kiinni, niin en mä lähtisi siitä vielä niin kuin julistamaan, että Simola on Jeesuksesta seuraava painija, vaan kun mä sanoisin, että Simola oli sinä päivänä parempi ja on varmasti silloin ottanut askeleen kohti Suomen ehdotonta huippua. Mä uskon, että Simola on matkalla kohti Suomen ehdotonta huippua joka tapauksessa, ja tämä matsi antaa hyvää osviittaa, että missä kohtaa sitä niin kuin aikajanaa tällä hetkellä ollaan. Mun mielestä on huikein hienoa, että Simola on antanut selkeän tavoitteen olla Suomen paras grappleri. Ja se on varmasti toteutettavissa oleva juttu jollain aikajänteellä, mutta onko se nyt sitten ensi viikolla tai milloin se on, niin sitä en tiedä. Uskon, että Urholiin tämän matsin vie, tai sitten tästä tulee tasuri, joka olisi jo se Simolalle, sanotaanko tämmöinen pieni voitto. No, kysymys. Voitaisiko me tässä kohti kerrata, että missä tämä tapahtuma on, koska nyt on 2 kertaa mainittu Lohja urheilutalo, jossa tapahtuma ei ole. Että Kyllä, eli tämä on siis Lohjan Laurentius-salissa järjestettävä tapahtuma. Se Anttilan koulussa. Itse. Mutta sieltä kun se sinne urheilutalolle hakkaa se Urholinen, niin se on kova. Kyllä, varsinkin se välimatka siinä on semmoinen noin, taitaa olla 15 kilometriä, mutta no sepä se, sitä on juuri. Mutta kysymys molemmille herroille ja tartutaan tähän, kun Janne M. siinä äsken sanoi, että jos tämä matsi voittaa, niin se tarkoittaa sitä, että on sinä päivänä parempi. Mutta kun mua kiinnostaa vielä vähän avata tätä, kun nyt nämä ovat tällaisia niin sanottuja superfightteja. Ja ymmärtääkseni näiden superfightteen tarkoitus on niin kuin vähän mittailla sitä, että kumpi on ns. Parempi grappleri. Niin koetteko te, että se sitten kuitenkin on vaan se, että kumpi on niin kuin sinä päivänä parempi. Että ei voida sitten niin kuin antaa titteliä, että okei, tästä ottelijaparista voittaja on sitten tämä herra. Kumpi se matsi nyt ikinä voittaakaan? Kuten mä tuossa mainitsin, niin mun mielestä se riippuu ihan siitä tyylistä, millä. Jos sanotaan näitä, otetaan skenaarioita, Simola voittaa ottelu. Jos Jesse Urholin vie ottelua 10 minuuttia ja Simola saa nilkan ja naps, hieno juttu. Siinä tapauksessa Simola on tehnyt hienon tekniikan, sillä on ollut hyvä taktiikka, se on voittanut ottelu. Se on ollut siinä ottelussa silloin selkeästi parempi. Se on voittanut sen ottelun. Mutta Jesse Urholin on edelleen yksi Suomen parhaita grapplereita ja voisin väittää, että siinä tapauksessa siltikin Simolaa taitavampi, jos on häntä siinä tekniikalla ja taidolla vienyt sen 10 minuuttia. Jos ottelu alkaa, Simola vetää sitä Laurentius-salilta sinne urheilutalolle sitä urholiinia kuonoa ja sit nappaa sen nilkan suoraksi sieltä tai heelhookin tai kurista ihan mitä tahansa, niin mä oon siinä tapauksessa valmis myöntämään, että Simola on parempi jiu-jitsu-urheilija kuin
Jesse Urholin. Mutta jos hän ei sitä niin kuin selkeästi jokaisella osa-alueella vie ennen lopetusta, niin antaisin sen semmoisen NS-vahinko-lopetuksen piikkiin ja väittäisin, että se oli vain yksi ottelu. Mitäs JPP sanoo tähän kuumaan keskusteluun? Tämä vie meidät aika niin kuin syviin vesiin, kun aletaan metafyysisesti miettiä, että mitä tarkoittaa parempia, mikä on paras ja sitten näin. Että niin kuin, ja siis se ottelun voittaja oli parempi siinä ottelussa. Sen me niin kuin, pois lukien oikeusmurhat ja tuomarivirheet ja niin kuin muuta mutta se, että ei niin kuin, siis toi jälkeen toi on nyt pelkkää semantiikkaa ja vääntelyä ja niin kuin sanoilla leikkimistä, että ottelun voittaja on ottelun voittaja ja ei se niin kuin, se nyt ei tosta. Tämä lajin luonne nyt on sellainen, että kun kaksi ottelijaa saadaan vastakkain vain sen ottelun keston ajaksi ja kaikki mitä tapahtuu ennen ja jälkeen sen ottelun, niin se ei ole mitattavissa, niin ei tuohon nyt oikein mitään vastausta saa. Että ottelun voittaja oli yleensä siinä ottelussa parempi. Ja kysytään vielä tähän näin arvoherrojen mielipide, pitäisikö Suomeen, niin kuin on vapaa-ottelussa, tai en varmaan kuin Suomi vapaa-ottelussa, mutta ainakin tuolla maailmalla on tämmöinen tapa, että on semmoinen niin sanottu ranking ottelijoista, ja siellä on se niin sanottu ykkönen, ja sitten siitä alenemaan päin ottelijoita, ja voittamalla nousee rankingissa ylöspäin. Niin olisiko sitten tämmöinen joku taho, toivottavasti puolueeton taho, mikä voisi tämmöistä rankingia ylläpitää, päivittää, ja myöskin näitä tuloksia sitten, tai tätä ranking-listaa jossain julkisella foorumilla kautta sivulla pitää esillä, josta sitten nämä grapplerit kautta sivusta seuraajat, ketkä niin paljon tästä omasta sijoituksesta on kiinnostuneita, niin voisi käydä siellä sitten katsomassa ja keskustelemassa aiheesta. Meillähän on ranking-lista. Meillä on puolueeton ranking-lista. Se on Suomen brasilialaisen jiu-jitsun liiton ylläpitävä ranking-lista, ja se kertoo aika suoraan otteluvoittojen perusteella, että kuka on missäkin kohtaa ranking-lista. Eli tämmöinen on, mutta okei. Toki kattaa vaan jujutsun ja pisteltää ne niin kuin tietyllä tavalla, mikä varmaan niin kuin lähinnä palkitsee niin kuin aktiivisesta kilpailemisesta. Et siinä nyt esimerkiksi ottelijoiden välisiin otteluihin ei taideta ottaa kantaa. Et se on lähinnä niin kuin aktiivinen kilpaileminen ja kilpailussa sijoittuminen on se kriteeri. Mutta toki tämmöinen rankinglista on mutta ei se niin kuin lajin luonteesta johtuen mun mielestä semmoinen objektiivisuus, tässä asiassa objektiivisuus on vaan vähän vaikeasti saavutettava. Et mun mielestä se, että mitä enemmän niin kuin keskustelua ja mitä enemmän eriäviä mielipiteitä ja mitä enemmän niin kuin tämmöisiä ratkottavia, keskinäisillä otteluilla ratkottavia juttuja, nämä on vaan kaikki vaan niin kuin hyvästä. Et sinä päivänä, koska taas sitten se, että suomalainen grappling-skene on kuitenkin sen verran niin kuin ohut, että kun täällä kerran saadaan asiat johonkin ja parhausjärjestykset ratkottua ja johonkin järjestykseen, niin tylsäksihän tämä kävisi. Et siinä mielessä mun mielestä tämä ei ole edes, niin kuin, esimerkiksi tämän kaltaisten otteluiltojen takia on vaan hyvä, että meillä on keskustelun aiheita ja on vähän epäselvää, että kumpi näistä ottelijoista on parempi ja näin. Niin mun mielestä tämä, niin kuin, tällaisena tämä vaan lisää mielenkiintoisuutta. Kuulostaa vähän siltä, Haluaisin palata tuohon Bay-liiton ranking-pisteytykseen. Tuomas Simolallahan oli mahdollisuus voittaa Siniversten ranking viime vuodelta, mutta ei tarttunut tähän tilaisuuteen, vaikka sitä joku saattoi ihan vähän provosoidakin jossain kisoissa. Se olisi yhdellä voitolla Tuomas Simola voittanut tuon Siniversten rankingin viime vuonna, mutta ei sitten uskaltanut avoimeen painoluokkaan näissä ratkaisevissa kisoissa sitten osallistua. Onko tämä kuinka hyvin esillä tämmöinen, koska täytyy nyt sanoa, mä en ole ihan hirveän diipisti tässä grappling-pelissä mukana, niin mä en ole ihan reilisesti koskaan kuullut tämmöisestä ranking. Olisi tietysti pitänyt arvata, että semmoinen on jo ennen kuin tätä
avasin suunin, mutta onko tämä niinku, näytetäänkö tätä missään julkisella foorumilla, vai onko tämä semmoinen, että sitä käydään sitten omatoimisesti katsomassa? Se on Brassijutsuliiton sivuilla löytyy se lista mun mielestä. Mutta se, kuten JPP sanoi, niin se kattaa ainoastaan Suomen Brasilialaisen Jiu-Jitsu-liiton järjestämien kisojen voitot ja sitten ei ota mitään muuta mukaan. Niillä on myös Prestigelista, mikä sitten ottaa myös IBF-turnaukset huomioon, mutta niin, ei ole sellaista, joka ottaisi ottelijoiden keskinäisiä jotain voimasuhteita tai tämmöisiä. Ne on taas sitten vähän. Ja sitten jos ajatellaan, että kuka Suomessa sen listan rakentaisi, olisiko se sitten Kuparinen, Maunonen, Pietiläinen kolmikko vai olisiko siinä, se olisi todella hankala rakentaa tämmöinen lista. Kuulostaa yhä enemmän siltä, että tarvittaisiin semmoinen mestareiden turnaus, missä vaikka tämän ranking-listan top 10 grappleria tai joku mukava parillinen määrä ottelijoita sitten kohtaisi tämmöisessä ultimaattisessa turnauksessa, jossa sitten se, kuka sen turnauksen voittaakin, niin on niin kuin sitten Ultimate Fight Champion voisi kyllä, olla niin. Suomen top-koira grapplingissa. Mutta näistä voidaan unelmoida, mutta katsotaan, jos semmoinen joskus vaikka järjestyy.